Niin, ja täällä ollaan jälleen täällä toivot ja terveisiä, ja nyt on saatukin tämän talon kalustoa mukaan. Niin kerropa, kuka oot ja mikä sun tehtävä täällä on? Mä oon Vainio Merja tuolta Forssasta, ja talon emännän on tuntenut aikaisemmin, ja hän tarvitsee ne työntekijöitä. Ja kun jäin eläkkeelle tuossa joulukuun alussa, niin nyt on aikaa tehdä. Onneksi olkoon siitä. Mikä fiilis siitä tuli, kun jäi eläkkeelle, sai niin sanotun vapauden? Itse asiassa hirveän hyvä tunne, että saa tehdä niin kuin itse tykkää ja ei tarvitse aamulla 8 nousta ylös ja niin poispäin. Että on siinä hyvä puolensa. No ihan varmasti ja ihan ansaittua. No juu, on tullut tehtyä töitä. Eli mitä sä teet täällä? Mä olen tuolla vanhan kuivurin salissa ylhäällä kahvilaa vedän sitten silloin, kun siellä on tanssi-ilta. Sitten mä oon semmoinen yleisnäinen jaantunen täällä tekemässä, mitä Jaana käskee. Mutta eikö tämmöisessä paikassa monta kertaa ole sille, että tehdään kaikennäköisiä hommia? Joo, on ilman muuta. Ainoa mihin mä kyllä tartun, niin leivontakulhoon en ota osaa, mutta kaikkea muuta, mitä voi järjestellä, niin kaikkia tehdään. Kuulostaa just hyvälle ja rennolle. Ja sitten saatko Merätillä itse vähän, että milloinka oot vai onko tiukat aikataulut? Itse asiassa omaan aikatauluun täytyy sovittaa, että mulla on muitakin velvoitteita aika paljon erilaisissa järjestöissä ja muita, niin kyllä ne on aina soviteltu sitten tämä viikonloppu sillä, että kahtena päivänä ainakin on viikonlopusta täällä. Eli tämä menee varmaan sulla niin kuin kaikilla muillakin, että vapaa rouvattarilla alkaa olla kohta kiireempi kuin työaikana. Itse asiassa mietittiin tuossa yhden eläkkeelle jääneen kanssa, että kuinka me on ehditty tehdä töitä. Juuri tätä olen nyt tässä kuullut monta kertaa, mutta hei, kelle sä haluat laittaa terveisiä? No tässä kohtaa varmaan kaikille tutuille, jotka mut tunnistaa Iskelmä TV:stä ja kaikki tutut, niitä on aika paljon. Se on hyvä. Verkosto pitää olla. Kukaan ei pärjää yksin. Vaikka niin joskus väittää, mutta en usko. Ei pärjää. Verkostot on tärkeitä. Kyllä. Ja minkäs toivepiisin sä haluaisit? Jukka Kuoppamäki laulaa Ei kauniimpaa. Se on... Ja Ei kauniimpaa. Joo. Ja se on tuolta jo 70-luvulta lähtien ollut yksi mun suosikkeja. Ihanaa kevättä sinulle. Kiitoksia.